Moikka! Luonnonantimia voi kerätä muulloinkin kuin kesällä. Nyt on maaliskuu ja hyvä hetki kerätä esimerkiksi lepänkäpyjä. No minkä takia joku sitten haluaisi kerätä lepänkäpyjä? Lepän kaarnassa ja kävyissä on aineita, jotka vahvistaa limakalvoja, erityisesti suolistoa. Näistä kävyistä voi uuttaa teetä, joka hellii varsinkin vatsaa ja jopa auttaa kaikennäköisiä suolistotulehduksen oireita. Täytyy vaan muistaa, että näiden käpyjen kerääminen ei kuulu jokamiehen oikeuksiin, vaan siihen vaaditaan maanomistajan lupa. Kävyt voi kuivata ihan huoneen lämmössä vaikka pyyhkeen päällä. Ja sitten kun on rutikuivat, ne voi säilyä vaikka tämmöiseen lasipurkkiin. Ja kun halutaan hauduttaa teetä, niin suhde on 15 käpyä per 2 desi vettä. Annetaan kiehua 10 minuuttia ja sitten vielä hautua 10 minuuttia lisää. No niin, ja sitten lopuksi juoma täytyy tietysti siivilöidä. Halutessaan joukkoon voi puristaa vaikka vähän sitruunaa ihan vaan maun vuoksi. Ja hei, tätä juomaa voi nauttia sillä 3 kertaa päivässä 3 päivän ajan kuuriluontoisesti. Ja jos ei siihen mennessä sitten vatsaoireet ole helpottanut, niin viimeistään silloin kannattaa kääntyä lääkärin puoleen.